Eletään aamupäivää Myllypuron metroaseman takana. Ruoanjakelupisteen vapaaehtoiset on jo täydessä työntouhussa. Ja tossa, ihan tien vieressä, luikertelee melkein 1000 ihmisen jono. Ja nämä ihmiset täällä jonottaa leipää sen takia, että niille on massi ostaa safkaa. Mä tulin kysymään Myllypuron ruoanjakelusta vastaavalta Sinikka Backmanilta, että minkä takia meidän poliitikot pelkää ja välttelee tätä paikkaa kuin piru vihkivettä. Sinikka Backman, kerro mulle, mikä tämä paikka on ja mitä sä täällä teet? No, tämä on tämmöinen Herttoniemen seurakunnan aloittama vähävaraisten ruokajakelu. Ja tämä on nykyisin tämmöinen nimeltään kuin Myllypuron elintarvikeapu ry. Mä oon ollut pois kuvioista suunnilleen yhtä kauan, kun sä oot ollut täällä Myllypuron ruoanjakelupisteessä. Ja ensimmäisen, kun mä tulin Helsinkiin, mä tulin Espooseen, siellä oli ruokajono. Mä menin Helsingin Kallioon, siellä oli ruokajono. Nyt mä tuun Myllypuroon, täällä on ruokajono. Mitä ihmettä nämä kansanvaellukset oikein tarkoittaa ja mistä ne on saanut alkunsa? Joo, ne on saaneet alkunsa siitä, että ihmiset ei tule niillä rahoilla toimeen, mitä niillä on syystä tai toisesta. Onko tämä ruoka-apua tarvivien ihmisten määrä kasvamassa vai laskemassa vai mitä sä näet sen, mitä sille on tapahtumassa? No, en mä usko, että se laskemassa ainakaan on, että se on mitenkään. Paljon näitä jakoja sitten on. Siitähän se on kiinni tietenkin. Joo. Mutta jossainhan se raja menee sitten, että esimerkiksi teillä on resurssit tässä, mitä on. Ja tuossa on kohta jono, se on kohta Porvooseen asti, kun vähän aikaa vielä mennään pidemmälle. Ja sä oot ollut tässä melkein 20 vuotta, niin miten tämä on muuttunut tää? No tietysti ihmiset? Mä oon itse vanhentunut, niin sitten näyttää tietenkin, että porukka on nuorentunut, mutta kyllä siellä oikeasti on niin kuin entistä enemmän henkilöitä, jotka ulkoisen hapituksen perusteella pitäisi olla töissä. Onko siellä sellaisia henkilöitä, jotka on jo töissä? Pätkätyöläisiä varmasti, vuorotyöläisiä, sellaisia, jotka niin kuin mahdollistaa tämän aamulla täällä käymisen. Eli meillä ei kaikilla työntekijöillä enää riitä rahan ruokaa? Ei, se onkin niin kuin aikamoinen pieti, että olen itse seurannut tässä vuosia niin kuin näiden matalapalkka-alojen työntekijää, joka niin kuin, hänen olisi parempi olla tällä sosiaaliturvalla kotona. Muuttuuko tämä poliitikkojen mielenkiinto vaalien alla mitenkään tätä ruoanjakoa kohtaan? No, kyllä se niin kuin lisääntyy, mutta se lisääntyy lähinnä näillä, sanotaanko, pienemmillä puolueilla. Että, joo. Et kyllä niin kuin, mä kunnioitan heitä suuresti siitä, että kun on nämä vaalit meneillään, niin tuossa ostoskeskus on vieressä, niin kaikki nämä suuremmat puolueet kyllä tarjoavat siellä kahvia ja keittoa tai mitä tarjoavatkin ja antavat tämän jonon tulla rauhassa. Mutta sitten on niin kuin, sanotaan, että viime vuonna oli perussuomalaisista aikamoinen kalapaliikki ja riesa, että ihminen tulee täältä hakemaan niin kuin hätänsä ruokaa. Ei enää, ja kuinka moni heistä yleensäkään enää niin kuin äänestää. Voitko sä tarkentaa, mitä riesaa niistä oli? No, ihmiset koki sen vähän hankalaksi, kun ne tuli tähän ihan joka jakopäivä. Ja minkälaisia kansanryhmiä täällä käy yleensä? No, sitä on vaikea edes tietää, minkälaisia monesta maasta, eri maasta täällä on. Että okei, onko tämä turvapaikanhakijoita? Onko teillä joku Kela-korttisysteemi tai muuta, mitä on ollut jossain muissa leipäjonoissa, että millä te pystytte katsomaan? Että ei, meillä ei ole sellaista ollenkaan. Seurakunnan diakoniatyön periaatteisiin ei kuulu ihmisten karsiminen, ja isommat lahjoittajat myöskin ovat sopimuksia tehdessä. Siellä mainitaan, että jako pitää suorittaa syrjimättömyysperiaatteen mukaisesti. Eli sitten kun turvapaikanhakijoita alkaa tulemaan tänne, ne on tervetulleita, ne saa ruoka-apua. Samalla lailla kuin kaikki muutkin. Kaikki ihmiset kyllä on samalla viivalla. Meillä ei kysytä papereita eikä niin mitään muutakaan. Miten paljon teillä kristillinen vakaumus sitten vaikuttaa tähän työntekoon täällä? No, se nyt ei niin kuin vaadita keneltäkään. Meillähän on täällä muslimitaustaisia myöskin, ja meillä on tervetulleet sellaiset ihmiset, jotka näitä töitä jaksaa ja haluaa tehdä. Mutta että mä itse olen kumminkin niin kuin nämä kristilliset arvot omaava henkilö. Teillä kuitenkin kaikki ihmiset on samalla viivalla täällä, se on ilmeisesti, no, on, se on kristillisten arvojen mukaista. On, ja mä oon niin kuin muutenkin, että mä en niin kuin minkäännäköistä, sanotaan, niin kuin toisten syrjimistä tai semmoista eriarvoisuutta mä en niin kuin hyväksy.
Et siinä mä oon niin kuin tosi tiukka, että jokaista ihmistä pitää kohdella siis kunnioittavasti. Että myöskin jakajat toimivat sen mukaan, että kun ne ihmiset tulee tänne, ne lähti syvällä mielellä täältä ulos, koska me voidaan olla ainoat, jotka heille niin kuin sinä aamuna sanotaan yleensäkään yhtään mitään, että niitä asiakkaita pitää palvella niin hyvin kuin me ikinä pystytään. Eteenpäin. Jokuhan siinä täytyy olla, että mikä sinua inspiroi? No, tämä ei niin kuin tunnu työltä. Et mä oon kokenut sen kovan maailman työnteon. No, onko sinulla ikävä vielä sinne? Sä elit silloin 304 talossa, sä ajoit hienolla autolla, sä olit keskisuuren yrityksen toimitusjohtaja yhtenä päivänä. Ja toisena päivänä sä polit Korsosta Myllypuroon jakamaan ihmisille ruokaa polkupyörällä. Niin. Et se on aika iso muutos, että kaipaat sä niitä entisiä loistoaikoja vielä en siellä? En todellakaan. Mä kiitän luojaani joka päivä, että mä paloin loppuun. Mikä siinä oli niin huonoa siinä edellisessä elämässä? No eihän siinä ollut mitään, pintaliitoa. Eli se ei tarjonnut sulle henkisesti? No ei rahalla saa, niin kun, ei sillä saa terveyttä eikä sillä saa rakkautta eikä mitään muutakaan. Ei moni 70 enää tee tällaisia päiviä kuin sä teet. Et joku, siinä täytyy joku hyvin vahva motiivi olla. Mikä se on? On sitä hullumpikin harrastuksia. Joo. Et on se nyt huomattavasti ehkä. Mutta kun mä en niin kun ajattele tätä maailmaa sillä lailla, että mä kokisin, että mä olisin joku auttaja. Joo. Mutta sä kuitenkin autat kauheasti ihmisiä. Niin, mutta mä en koe sitä sellaisena. Et musta se on ihan itsestäänselvyys, että tämä kuuluu mun tähän elämänvaiheeseen, mä teen tätä. Mikä se on se, niin kun, millä sä kuvailisit itseäsi? Vai löytyykö sellaista? No, mutta eikö se niin kun, sanoisiko näin, että toisten ihmisten eteen, kun tekee töitä, niin se palautuu kymmenkertaisena takaisin. Elikkä se on se sun kantava voima, mikä sua auttaa täällä jaksamaan eteenpäin. Niin, en mä tällä taivasosuutta saa parempaa. No, sä täytät ensi vuonna 70. Niin. Joo. Aiotko vielä sen jälkeen jatkaa täällä? No aion, jos tässä kunnossa olen. Yritän kunnosta, niin pitää jonkun verran huolta huonosta kylläkin. Mutta mä toivoisin, että jos se rukous kuultaisi, että mä saisin tehdä tätä työtä, niin kun, tai yleensä olla, niin miten mä sanoisin, että mä en haluaisi missään tapauksessa jäädä esimerkiksi mun lasteni riesaksi. Ja kun tämä yhteiskunta on menossa tähän suuntaan, että täältä, sanotaan nyt täältä meikäläisten rahapusseilla ollaan koko ajan niin kun tiukentamassa, niin se ei ole enää ihmisarvoista elämää. Sinikka Backman, nyt mä joudun vähän lunttaamaan. Elikkä sä oot vuonna 2014, sut on valittu vuoden myllypurolaiseksi. Samana vuonna sä sait Helsingin mitallin ja sä oot saanut tasavallan presidentin myöntämän Suomen valkoisen ruusun ensimmäisen luokan mitallin kultaristein. Ja nyt jos sä saisit kaikista maailman asioista valita sen kaikkein arvokkaimman palkinnon, mikä se olisi? No tietysti näitä ei voi ehkä laittaa vastakkain, mutta kyllä mulle niin kun on tärkein se, että mulla säilyy yhteys hyvää mun lapsiin ja lastenlapsiin. Et mä oon aika huono mummo kumminkin, kun mä liituan täällä, mutta tarvittaessa on heidän tukenaan. Ja sanotaan, niin kuin ihmisen terveys on se, että toivon, että munkin ei tarvisi omien lasten kohdalla niin kuin huolehtia niin kuin tämmöistä terveydestä syistä. Tuo oli niin kunniallista settiä, että mun on pakko yhtyä tuohon. Kiitos haastattelusta, Sinikka Backman. Joo.